No niin! Työmaakokous on ohi. Ja tästä herätään, me tajus tänään, taikka eilen itse asiassa aika toissa, koska se oli joku päivä kuitenkin, niin hajosi tuota Uruista semmoinen ihminen laite, joka nimi on Leslie. Ei Leslie West, mutta Leslie kuitenkin. Se on semmoinen vetkutin, mikä pitää muuta, tämmöistä ääntä. Me saatiin tänään lainaksi tämä kyseinen laite vanhalta popedamieheltä, eli Jani Kemppinen, hyvät naiset herrat. Ja Kemppinen pyysi liksaksi ainoastaan sitä, että se antaa persettä meille kaikille ja saa soittaa yhden biisin. Tänä iltana paljon maalista! Oh!